Vuonna 1868 Aasiassa tapahtui jotain uutta. Eräs valtio, joka pitkään oli hajanainen, yhdistyi. Tämä valtio oli Japani. Sinä vuonna Japanissa koettiin Meiji-restauraatio, jossa kaikki valta menisi shogunilta, eli sotajohtajalta, keisarille. Restauraation seurauksena Japanista ei pelkästään muuttunut vahvin valtakunta Aasiassa, mutta yhdeksi vahvimmista maailmassa. Japanin keisarikunta aloitti useita sotaretkiä lähialueellaan. Japani hyökkäsi ja voitti Kiinan murskavoitossa 1894. 10 vuotta myöhemmin Japani iski ja löi Venäjän keisarikunnan. Vuonna 1910 Japani liitti Korean osaksi itseään. Ja vuonna 1914 ensimmäisessä maailmansodassa keisari Taishan johtava Japani liittoutui ympärysvaltojen kanssa Saksaa vastaan. Ja tienasi itselleen kaikki Saksan siirtomaa-saaret Tyyneltä mereltä. Japani oli kasvanut suuresti 72 vuoden aikana. Japani on aina historiassa ollut kiinnostunut Kiinan ja Korean maista. Mutta tässä nämä muut alueet, mitkä Japani valtasi. No, pari ideaa olisivat voineet ajaneet Japanin valtuusretkeä. Ensimmäinen oli Hako Ichiu-ajatus. Japanin ensimmäinen keisari sanoi, Hakko wo oote Jeetonasan. Eli, minä peitän maailman 8 kulmaa ja teen niistä minun asuinsijojani. Tämä oli niin kuin Japanin versio Suur-Suomi-aatteesta, mutta meinasi koko maailmaa. Tämä ei ollut virallinen Japanin mikään ajatus tai idea, mutta kiehtoi varsinkin sotilaallista keisari Hirohitoa. Japani oli tähän aikaan kuitenkin jakautunut sotilaallisesti kahteen, maavoimiin ja merivoimiin. Maavoimat ajoivat Hokushin-ron-ideaa, eli pohjoisen hyökkäysajatusta, jossa Japani hyökkäisi Neuvostoliittoon. Mutta kun rajataistelut Neuvostoliiton kanssa luhistui Kalkin kolissa, kääntyi Japani merivoimien puoleen, jotka ajoivat Nanshin-ron-ideaa, eli etelän hyökkäysajatusta, jossa vallattaisiin Kaakkois-Aasia ja loppu Kiina. Japani olikin panostanut laivastoon ja se olikin 3. suurin laivasto koko maailmassa. Japanin ja Yhdysvaltojen välit olivat suhteellisen lämpimät 1900-luvun alussa, mutta molemmat valtiot olivat tietoisia mahdollisesta sodasta toistensa kanssa. Suhteet kuitenkin pysyvät lämpiminä ja molemmat valtiot kävivät vilkasta vaihtokauppaa toistensa kanssa. Suhteet alkoivat jännittyä Japanin valloittaessaan Mantsuria vuonna 1932. Yhdysvallat vastustivat tätä jyrkästi ja jokainen tiesi, että Japanin oikeutus sotaan eli Mukdenin onnettomuus oli Japanin armeijan järjestämää lavastusta. Vuonna 1937 Japani hyökkäsi Kiinaan, joka kiristi välejä lisää. Japanin valloittaessaan Nanjing alkoi tulla uutisia Japanin kurittomien sotilaiden toteuttamista ryöstelyretkistä, järkytti läntistä maailmaa ja oli viimeinen pisara läntiselle maailmalle. Läntisen maailman mielipiteet kääntyivät Japania vastaan. Vuonna 1940 Yhdysvallat siirsivät Tyynenmeren laivastonsa San Diegosta Havaille uhatakseen Japania. Tämä laivasto oli Yhdysvaltojen suurin. Yhdysvallat lopettivat usean vaihtokauppatavaran tuonnin Japaniin, mutta eivät lopettaneet öljyn tuontia heti. Tämä oltaisiin nähty liian provosoivana Japanille. Vasta heinäkuussa 1941 lopetettiin öljyn tuonti Japaniin, kun Japani valloitti Ranskan Indokiinan. Japani ja Yhdysvallat alkoivat käymään neuvotteluissa toistensa välillä rauhan pitämiseksi. Jo vuonna 1941 alettiin Japanissa suunnittelemaan Pearl Harborin hyökkäystä. Japani halusi lamauttaa Yhdysvaltojen laivaston, jotta Yhdysvallat eivät kykenisi estämään Japania valloittamasta Tyynenmeren alueita. Yksi inspiraatio suunnitelmalle oli Britannian vuonna 1940 tekemä ilmahyökkäys Tarantoon italialaisen merisotatukikohtaan, jossa britannialaiset käyttivät lentotukialuksia upottaakseen useita italialaisia sotalaivoja. Kuukausien aikana lentäjiä koulutettiin hurjasti ja kerättiin mahdollisimman paljon tietoa Pearl Harborin kohteista ja sijainneista. Keisari Hirohito ei itse asiassa hyväksynyt hyökkäystä eikä suunnittelua, kunnes vasta 6 päivää ennen hyökkäystä. Yhdysvalloissa sota Japanin kanssa oli ilmiselvää jo vuonna 1941. Amerikkalaiset vaan ajattelivat hyökkäyksen kohdistuvat ensin Filippiineille ja ajattelivat, ettei Japani kyennyt kuin vain yhteen suureen laivasto-operaation kerralla. Japanin laivastolla oli monia tavoitteita hyökkäyksessä. Suurin näistä oli amerikkalaisten sotalaivojen tuhoaminen ja laivaston lamauttaminen ainakin Indonesian valtauksen ajaksi. Taistelulaivat olivat isoin kohde kaikista laivoista parista syystä. Siihen aikaan valtion mahti pystyttiin mittaamaan taistelulaivojen määrästä. Taistelulaivat olivat arvokkaita ja mainekkaita. Tällaisen upotus iskisi Yhdysvaltojen arvovaltaan. Japanilaiset lentäjät myös halusivat kiihkeästi upottaa taistelulaivan, koska oli paljon hienompaa kertoa kotona, että oli upottanut taistelulaivan hävittäjään. Suunnitelmalla oli heti pari ongelmaa.
Ensin oli se, että hyökkäys käytäisiin matalalla vedellä sekä meritukikohdassa, joten upotutut laivat olisi helppo pelastaa ja uudelleen korjata, sekä torpedoita oli hankalempi käyttää matalalla vedellä. Oli myös suurempi mahdollisuus, että miehistöäkin selviäisi enemmän, koska he eivät hukkuisi niin helposti. Toinen oli operaation ajoitus. Operaatio käytäisiin juuri kun Yhdysvaltojen ainoat Tyynenmeren lentotukialukset, joita oli 3, olisivat poissa. Huolimatta ongelmista, yliamiraali Isoroku Yamamoto halusi tehdä operaation. ...26. marraskuuta 1941 Japanin hyökkäysryhmään kuului 6 lentotukialusta. Agaki, Kaga, Soryu, Hiryu, Shokaku, Tsuikaku lähti Hittokappulahdelta Havaijia päin. Tarkoituksena oli laukaista kaikkien lentotukialusten lentokoneet eli noin 400 lentokonetta ja iskeä Pearl Harborin satamaan. 360 lentokonetta hyökkäisi 2 eri aallossa ja noin 40 jäisi puolustamaan aluksia. Ensimmäisen aallon tarkoitus oli olla päähyökkäys. Ja toisen aallon olisi jo tullut iskeä amerikkalaisiin lentotukialuksiin ja risteilijöihin. Ensimmäisen aallon tehtävä oli upottaa suuret laivat, kuten taistelulaivat, koska ensimmäinen aalto oli aseistettu erikoisilla tyyppi 91 ilmatorpedoilla, jotka kykenivät operoimaan matalilla vesillä paremmin kuin muut torpedot. Torpedokoneiden jälkeen syvyyspommittajat iskisivät maakohteita, kuten kasarmeja, öljyvarastoja, lentokoneita ja hangaareita. Hävittäjän tuli tulittaa maahan parkkeerattuja vihollishävittäjiä ja turvata muita koneita lentäviltä vihollishävittäjiltä. Ennen hyökkäystä japanilaiset raskaat risteilijät Chikuma ja Tone laukaisivat tiedustelukoneet tutkimaan amerikkalaisten laivueiden kokoonpanoja saarilla. 6. joulukuuta 5 japanilaista sukellusvenettä kuljettivat kääpiösukellusveneitä Oahu-saaren lähivesille. Kello 1. 7. joulukuuta amerikkalainen miinahävittäjä havaitsi kääpiösukellusveden ja hälytti tästä hävittäjälaivan Wardille. Ward upotti yhden kääpiösukellusveneen kello 6.37, joka oli ensimmäinen verenvuorotus Tyynenmeren teatterissa Japanin ja Yhdysvaltojen välillä. Toinen kääpiösukellusvene ampui ohi kaikki torpedonsa ja amerikkalainen hävittäjä Monaghan upotti tämän. 3. kääpiösukellusvene maadoittui ja tämän ajaja Kazuo Sakamaki oli ensimmäinen sotavanki Tyynenmeren teatterissa. Hänet vangittiin ennen kuin sota ehti edes alkaa. Hyökkäys alkoi ilman mitään japanilaista sodanjulistusta, mutta tämä ei ollut japanilaisten tarkoitus. Yamamoto Isoroku halusi, että Japanin suurlähettiläät Yhdysvalloissa antaisivat virallisen sodanjulistuksen amerikkalaisille 30 minuuttia ennen hyökkäystä. Tässä tapahtui kuitenkin viivästyksiä ja sodanjulistus saapui Tokiosta vasta tunti hyökkäyksen alkamisen jälkeen. Japanin laivuetta komentaisi Yamamoto Isorokun sijasta Chuichi Nakumo, joka oli etevä lentotukialus amiraali. Ensimmäinen aalto koostui 183 lentokoneesta ja ne laukaistiin Oahun pohjoispuolella. Niitä komensi komentaja Mitsuo Fuji. 6 konetta kuitenkin epäonnistui laukauksessa ja jäivät aluksiinsa. Ensimmäisen aallon kokoonpano oli seuraava. Ensimmäisen ryhmän kuului 89 Nakajima B5N pommikonetta, joista 40 oli varustettu tyyppi 91 torpedoilla, 49 800 kg pommeilla. Toisen ryhmän kuului 51 Aichi D3A syvyyspommikonetta, varustettu 250 kg pommeilla siis. Kolmanten ryhmään kuului 43 kuuluisaa Mitsubishi Raisen Zero-hävittäjää. Toinen ryhmä oli samanmallinen, mutta vähemmän koneita. 52 Nakajima B5N-pommikonetta, 78 syvyyspommikonetta ja 36 Zero Raisen hävittäjää. Kun ensimmäinen aalto alkoi lähenemään Ohun saarta, amerikkalainen tutka havaitsi sen. Tutkan operaattorit George Elliot ja Joseph Lockhart raportoivat havainnon, mutta luutnantti Kermit Tyler kuuli havainnon olevan amerikkalaisia B-17-pommikoneita, jotka olivat saapumassa Kaliforniasta, ja ei ajatellut mitään tästä havainnosta. Ja sanoi Georgelle ja Josephille, että älkää välittäkää. Kun ensimmäinen aalto saapui Oahuun, he törmäsivät amerikkalaisiin lentokoneisiin, mutta ampuivat alas useita. Kello 7.48 hyökkäys alkoi. Ensimmäisenä hauraat torpedokoneet käyttivät hyödykseen yllätystä ja iskivät tärkeimpiin laivoihin, eli taistelulaivoihin, kun taas syvyyspommittajat iskivät lentotukikohtiin. 171 toisen laivueen konetta hyökkäsi lentotukikohtiin ja ainut amerikkalainen ilmallinen vastarinta tuli lentotukialus Enterpriselta, joka lähetti pienen määrän alivoimaisempia amerikkalaisia hävittäjiä torjumaan ylivoimaiset japanilaiset Eisenkoneet. Ensimmäisessä hyökkäyksessä 800 kg pommeja osui taistelulaivoihin, mutta vain yksi räjähti kunnolla. Laivojen miehistöt heräsivät pommituksiin ja sireneihin ja lähettivät tunnetun viestin. Ilmahyökkäys Pearl Harboriin, tämä ei ole harjoitus. Hyökkäys oli totaalinen yllätys tukikohdalle, koska aseet olivat esimerkiksi yhä lukittujen ovien takana. Lentokoneet oli jätetty kiitoradoille, ilmatorjunta-aseita oli miehitetty.
Näistä huolimatta amerikkalaiset vastasivat hyökkäyksen tehokkaasti. Yhdessä kohtaa taistelua amerikkalainen taisteleva Nevada yritti paeta satamasta. Nerokkaasti japanilaiset upottivat Nevadan satamaan eteen niin, ettei kukaan enää päässyt sisälle tai pois satamasta. Usea japanilainen kone tuhlasi torpedoitaan ja räjähteitään valmiiksi tuhoutuneisiin taistelulaivoihin, koska haluttiin upottaa. Japanilaiset myös iskivät vahingossa kokonaan vääriä aluksia, kuten USS Utah, joka oli aseistamaton alus, koska luulivat tämän olleen taistelulaiva. Pienempiä laivoja iskettiin myös, kevyitä risteilyitä sekä hävittäjiä upotettiin useita. Hyökkäys kesti 90 minuuttia. Noin 2000 merimiestä, 200 sotilasta ja ilmasotilasta, 100 merijalkaväen sotilasta ja 68 siviiliä oli kuollut. Yhteensä 2403 amerikkalaista oli saanut surmansa. 18 laivaa oli uponnut, joista 5 oli taistelulaivoja. Suurin määrä kuolemia ilmeni, kun amerikkalainen taistelulaiva Arizonan ammuskapasiteetti räjähti, ja lähes koko miehistö sen mukana. 188 amerikkalaista lentokonetta tuhoutui taistelussa. Amerikkalaiset lentäjät kykenivät ampumaan alas vain 6 japanilaista lentokonetta. Japanilaiset kuitenkin menettivät 29 lentokonetta ilmatorjuntatyyppykseen. Hyökkäyksen jälkeen iskun komentaja Mitsuo Fuchida painosti amiraali Nagumoa laukaisemaan 3. aallon Pearl Harborin, tuhotakseen öljy- ja asevarastot lopullisesti. Lentotukialusten kapteenit raportoivat ollensa valmiita 3. aallolle, mutta Nagumo päätti vetäytyä. Tähän oli useita syitä. Esimerkiksi amerikkalainen ilmatorjuntatuli oli tarkentunut koko ajan. Toisella aallolla amerikkalaisen IT tuhosi paljon enemmän koneita kuin ensimmäisellä aallolla. Hän ei myöskään tiennyt 3 amerikkalaisen lentotukialuksen sijaintia, jotka olisivat kyenneet yllättämään ja upottamaan koko Japanin lentotukialus laivueen, joten hänen mielestään vetäytyminen oli paras vaihtoehto. Hän myös ajatteli, että tehtävän kohteet olivat saavutettu, eli taistelulaivat tuhottu ja laivasto lamautettu. Hyökkäys loppui, ja Amerikka, vaikka tietoinen, että sota oli lähellä, oli järkyttynyt. Japani oli saavuttanut päämäärän ja lamauttanut Tyynelmeren laivaston. Yhdysvallat julistaisivat sodan Japanille pari päivää myöhemmin Iso-Britannian kanssa. Mutta sota näyttää vain huonolta liittoutuneille. Japani nopeasti valloittaa Filippiinit, Singaporen, Hongkongin, Brunain sekä Indonesian. Yhdysvallat eivät kyenneet vastustamaan. Saksa julistasi sodan Yhdysvalloille ilman mitään syytä. Japani ja Saksa olivat solmineet sopimuksen, jossa suojelisivat toisiaan hyökkäyksiltä. Mutta Japani oli tässä tilanteessa hyökkääjä. Saksan ei olisi tarvinnut julistaa sotaa. Ja nyt esimerkit, miten vahva Yhdysvalloista tuli. Yhdysvalloilla oli ennen sotaa vain 8 lentotukialusta. Japanilla myös 8. Sodan aikana Japanin laivastossa palveli 20 lentotukialusta. Yhdysvalloilla huimat 36 lentotukialusta. Japanilaisten hyökkäyksen jälkeen Japanin yliamiraali Isoroku Yamamoto sanoi: "Voin tehdä mitä vain Tyynellämerellä 6 kuukauden ajan. Sen jälkeen en enää odota voittoja." Ja kuinka ollakaan, japanilaiset lentotukialukset Agagi, Kaka, Soryu ja Hiryu, jotka järjestivät Pearl Harborin hyökkäyksen, kaikki uppoaisivat Midwayn taistelussa vuonna 1942, 6 kuukautta Pearl Harborin jälkeen.